Olen lukenut uusimman blogini Horaskopein takaisin horoskoopin juurille äänitteeksi, jotta voit kuunnella sen, missä ikinä menetkin. Tervetuloa blogini pariin. Horaskopein takaisin horoskoopin juurille loistavaa alkavaa vuotta kriittisten kuvioiden keskellä. Nyt alkanut tammikuun ensimmäinen viikko on lievästi sanoen tahmea Venuksen tehdessä Neljöitä Saturnukselle, Auringon tehdessä neliötä Chironille ja pysähtyneen Merkuriuksen tehdessä neliötä Neptunukselle. Kollektiivisella tasolla nämä neljöt haastaat olemaan terveellä tavalla itsekkäitä ja säästämään voimia seuraavalle viikolle. Loppuviikolla eli loppiaisena on hyvä varautua äkillisiin muutoksiin aikatauluissa ja ennakkosuunnitelmissa. Jossain alitajunnan uumenissa on jo kova hinku päästä tosi toimiin mutta suosittelen etenemään ihan kaikessa rauhassa herkkiä aavistuksia kuunnellen. Laitan tähän lyhyen lainauksen astrokalenterin tilanneelle maanantaina lähteneestä kuukausiviestistä, joka kertoo ajasta loppiaisesta eteenpäin. Jatketaan siis näitä välipäiviä vielä rennolla fiiliksellä, joka muutenkin sopii näihin paukkupakkasiin. Tammikuun kartalla näkyy kymmenes ensimmäistä alkaen kaksi upeaa pikkukolmiota. Ensimmäisessä vihreällä merkityssä aurinko ja Pluto tekevät sekstiiliä Neptunukselle ja kolmiota Uranukselle. Tämä tuo tullessaan voimakasta ja samalla tasapainoista latausta kaikkeen luovaan tekemiseen elämässäsi. Parhaiten tietysti luistavat sellaiset asiat, jotka ovat muutenkin lähellä sydäntäsi. Intuitio ja kekseliäisyys kutsuvat tekemään nopeita ja oivaltavia ratkaisuja ihan vaan fiiliksellä. Toinen upea pikkukolmio rakentuu Marsin ja etenemään lähtevän Merkuriuksen osuessa sekstiiliin Saturnuksen ja kolmion Jupiterin kanssa. Ajatukset ja tekeminen ovat luonnollisella tavalla laajentuvassa ja samaan aikaan helposti oikeaan järjestykseen asettuvassa tilassa. Sujuvuutta on tarjolla kaikille astrokalenteristasi tässä kuussa löytyville tulkinnoille. Myös kaikki hiukan haasteelliselta tuntuvat tilanteet ovat käännettävissä positiiviseen lopputulokseen tavallista helpommin. Vaikka tammikuun kuviot ovat kannustavia, ei se poista tämän nyt alkaneen vuoden hurjaa muutospainetta niin valtioiden kuin yksityisten ihmisten elämässä. Elämämme sosiaaliset raamit natisivat liitoksissaan, emmekä voi millään tavalla varmistaa omaa tulevaisuuttamme. Olemme ihmiskuntana pakotettuja muuttamaan aikakäsitystä menneisyydestä ja tulevaisuudesta. Tämän hetken tapahtumia ei voi enää lukea aiemmin tapahtuneen perusteella, jolloin myös tulevaisuuden ennakointi käy hetki hetkeltä mahdottomammaksi. Värähtelyn kohotessa menneisyys ja tulevaisuus kohtaavat toisensa tässä hetkessä, ja aika alkaa kadota näkyvistä. Sanahoroskooppi juontaa juurensa. Kreikan kielisistä sanoista hora, eli aika ja skopein, eli tähytä. Horaskopein tarkoittaa siis tähytä aikaan. Alun perin ei ollut kysymys ennustamisesta, vaan hetkessä elämisestä, ja nyt olemme päätyneet myös horoskopoinnin osalta horoskooppien kulta-aikaan, jolloin voimme vain seurata tätä hetkeä äärimmäisen herkästi ja reagoida välittömästi kaikkeen, mitä havaitsemme tulevaisuutta sen enempää miettimättä. Ei ole todellakaan mikään helpponakki pudottautua tällaiseen puhtaan olemisen tilaan, mutta alkuahdistuksen jälkeen se on helpottavaa, rentouttavaa ja voimaannuttavaa. Jo ennen vuodenvaihdetta Huomasin seuraavani omaa astrokalenteriani tavallista tarkemmin. Osasin sen avulla suhtautua suuremmalla kunnioituksella nopeasti vaihtuviin mielialoihini. On tuntunut niin hyvältä muuttaa suunnitelmia lennossa ja samalla todeta, että kenelläkään ei ole ollut mitään sitä vastaan. Omassa horoskopein jaksossani on nyt menossa Marsin neljö keskitaivalle. Vastonkäymiset opastavat uuteen suuntaan. Moni kokee tämän jakson negatiivisena ja vastenmielisenä, koska sille on tyypillistä persoonalliseen käyttäytymiseen kohdistuvat hankaluudet ja vastoinkäymiset. Kannattaa tässä yhteydessä muistaa Marsin tarustoa sotaa sovana Jumalana siellä, missä taistelu syttyi. Näin sinäkin kohtaa tällaisena aikana niitä osia itsestäsi ja persoonallisuudestasi jota toteutat taistelemalla todellisia tavoitteitasi ja päämääriäsi vastaan. Loistavaakin loistavampaa alkanutta hetkessä elämisen vuotta myös sinulle terveisin astrologi Seppo Tanhua. Huomio! Astron huipputarjoukset astrologisista tulkinnoista loppuvat. Suuri osa astrologisista tulkinnoista on hinta huipentumassa saatavillasi vielä hetken Huippuedullisella hinnalla. Huipputarjoukset ovat saatavillasi rajoitetun ajan 4. tammikuuta kello 24 saakka. Kaikissa tulkinnoissa on täysi tyytyväisyystakuu.